No niin, nyt tähän tämmönen pieni videopätkä, mitä nyt ostettiin. Just tuommoista esimerkiksi tuommoista grillikinkkua, Pirkan, eikö tää semmoista wurstia, 200 tämmöstä. Joo. Sitten ostin tämmöstä Eurosoppari jauhelihaa. Näin tämmöstä. Sitten ostin Pirkan valmis broiler-kiusaus. Sitten ostin pyttypannua. Noin. Tässä muuta. Sitten minä ostin Pirkan rinkeliä, Pirkan mehua ja vatsari, paahtosämpylä, kaura ja juusto. Esimerkiksi joo.